Hei kaikki, Lanseri tässä ja mä lupasin joku aika sitten, oliko se edellinen vai sitä edellinen jakso, että palattas ehkä tähän sataman alueelle, no olisiko jakso 10 tai 11 ehkä. Ja nyt mä ajattelin, että tehdään vihdoinkin ne. Meillä on kerran eläintarhki täällä ja kaikki oikeastaan valmiina siihen, että me saadaan tähän jotain niin sanottu tolkkuu. Nyt vähän suunnittelin ensi alkuun, että tänne alueelle tehdään oma kotitaloalue, tai oikeastaan en nyt sanoisi oma kotitaloalue, mutta taloalue kuitenkin. Mietin vähän sitä layouttia, että millainen se voisi olla. Tää saa olla päätienä. Itse asiassa katsotaas nyt ensi vesi. 4.40, kiitos. Suoraan. Ja suoraan saada tää asia ainakin hoidettu. Pienellä kaartella joudutaan menemään, mutta se ei haittaa mitään. Sähkö tulee käytännössä viereen. Vähän kauppaa siihen ja siihen. Sitten mulla oli tarkoitus tehdä jotain outoa. Etsitäs täältä. Olisiko meillä jotain semmoista hienoa taloa, mitä me voitaisiin käyttää oikein kunnolla hyödyksi tällä alueella? Onko ne sitten kaikki tuolla suuremmissa kämpissä? Kun en mä tämmösiäkään halua tänne laittaa. Tuo liikenne tulee puuroutumaan totaalisesti pian. No. Mä luulen, että täältä voisi löytyä paremmin. Aivan liian massiivinen. Voisi toimiikin. Jos nää vielä kääntäisi vähän sivuttain. Ellei meillä ole jotain muuta hyvää vaihtoehtoa, kun nopeasti selataan. Ei. Aivan liian moderni. Mä lähden hakemaan enemmänkin semmoista liian neuvostomainen. Ei. Aivan liian moderni. Olisiko meillä jotain? Nää kyllä näyttää tosi hyviltä, mutta tosiaan ei haeta modernia ilmettä. Sellainen semislummi. Nämä ainakin toimii siinä käyttötarkoituksessa hyvin. Me halutaan oikeastaan vaan kasvattaa väestömäärää. Noin. Sähkö tulee perille. Lisätäs pieni koirapuisto. Vaikka leikkikenttä. Pieni leikkikenttä, joka on isompi kuin suuri osa koko paikasta. Koulutuksen voitaisiin hieman panostaa samalla. Se saa tulla siihen. Me voidaan tehdä sama temppu täällä. Ei, älä please ota kaikkeen. Noi, se näyttää oikein jättebuenolta suoraan sanottuna. Mikäs tää alueen nimi on? Tää ei oo eläintarhaa onneksi, joten... Joo. Katsotaan, kierrättäkää. Niin, siinä se taisi oikeastaan ollakin. Kierrättäkää. Tulee sitten olla asukkaita. 69, wow. Oliko nämä historiallisia? Kyllä. Tietä voidaan jossain kohtaa siirtää. Tähän tehdään jopa liikenneympyrä, jos siltä näyttää.
Jatketaan muuten tänne näitä teitä hieman. Saadaan lisää taloja. Mä haluan pitää tämän teeman kyllä. Koska tää jotenkin sopii mun silmään tälle alueelle. Tosin. Niin, no joo. Se on ihan ok. Tarvitaan kuitenkin asukkaita. Ja se on pääasia, että nyt niitä saada. Asymmetrinen tienpätkä toiseen suuntaan. Joo. No joo. Ehkä me voitais pikkasen sittenkin siirtää tätä tänne päin vielä. Sitten edes Joninkin meni päin B:tä, mutta se ei haittaa. Vai haittaako? Ei. Sitten katsotaas. Hetkonen. Mites se meni? Control. Alt click. Alt click. Mutta eihän teillä ole tietenkään mitään. Tässä vähän pienempi. Two lane. Highway. Noin. Se pitäisi olla kondiksessa. Kohke. Joo. Ei. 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 Noin. Nyt se on kondiksessa ainakin. Ja sitten hei, hei, hei. Mites nää nyt toimi? Control click. Noin. Katsotaas täältä vielä. Saatte valita kaistan. Pientä säätöä. Te ette saa valita kaistoja. Teillä on kaksi kaistaa. Tekää, että teillä on kaksi kaistaa. Noin, nyt sen pitäisi solju toivottavasti paremmin. Täällä on jumalaton ruuhka. Mitä te olette tehnyt? Noin, tehdään. Jokaiselle oma kaisto. Sitten kun se menee tässä noin pienen, meidän on pakko päivittää sit toi neljään. Mutta oikeastaan mä en halua sitä, että se on sit noin, niin tähän näin. Noin. Ette saa valita enää kaistojanne. Kaikki näyttää muuten hyvältä. Joo. Nyt tää ehkä jopa toimii. Joo. Anteeksi, mitä? Tää täytyy korjata nyt ensi alkuun, koska tää on ainoa, mistä mennään. Muualta mennään suoraan. Ei kysymyksiä. Mitä sä teet? Jesta sentä.
Miten se oli? Control Shift. Alt click. Shift S. Valitkas vähän aiemmin. Tosta me voidaan poistaa ne. Saadaanko me poistettu ne? Noniin. Ehkä se vähän paremmin sitten täällä antaa periksi. Ehkä, niin. Meidän piti tosiaan tehdä jotain tänne alueelle. Forest Parkki melkein 400 asukasta. Jatketaan siis laajentamista. Paljon me jätetäänkään väliä. Me mentiin 6 välillä äsken. Vedetään tarpeeksi pitkälle, niin nähdään miten noi talot asettuu. Eli ei ihan noin pitkälle. Tästä vähän pidemmälle jopa. Noin. Mistä mä löydän? Tuolta. Ja kaikki ei ole samalla chonella. Viime vuonna, jee. Oho, lisää on. Hyvä, että muistat koko kampus enää. Noi. Eläintarha. Vierailijoita on. Tämä liittymän rakenne on aivan puusilmä suoraan sanottuna. Joten me tehdään tänne pienet muokkaukset. Hetkone. Noin. Okei, sehän meni ku. Et sit voinut osata sitä sen paremmin. Päivitä. Mulla on muupitti päällä, miksi? Kokeillaan se ihan normaalilla. Onks tää liian hurja? On. Katsotaan mitä se ajaa asiansa. Ainakin väliaikaisesti. Sitten me voitais ihan vaan huvin vuoksi. Pidetään maassa. Noin. Jos tää nyt pikkasen laskis liikennemääriä tällä alueella, kaikki olisi tosi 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 hyvin. Ja sut me puretaan siitä. Tää on kyllä vähän haastava paikka suoraan sanottuna. Upsi. Käytetään vähän anarkiaa. Aina voi vähän käyttää. Noin. Ainakin joku sieltä ajo. No hyvä, että yksi käyttää 1000. Auttaisiko se tosiaan, jos nyt sitten sanotaan teille, että voitte mennä? Koska tää on yksi klusteri tällä hetkellä. Pieni kulaus kahvi, katsotaan vähän. Näyttää toimivan. Me voitaisiin käyttää ehkä. Tässä satama-alue ehkä olisi parempi teollisuuteen, mutta. Onko
se hullu idea laittaa liikennevalot tähän? Ja jos me tehdään päivitys 3+1. Noin. Liikennevalot pois. Mites se oli? Mun mielestä täällä oli joku, joten nää sai. Se pitää poistaa. Noin, katsotaan. Joo, nyt tää näyttää paljon paremmalta. Nyt mä sen hoksasin. Elikkä kontrollilla klikataan, tehdään tänne sama juttu. Ja tää on aivan tukkeessa. No joo, joo. Ja sitten tosiaan täältä Lane Manageri, sä voit tulla sinne. Sä menet sinne. Sä voit mennä suoraan. Varmistetaan, että kaikki menee kunnolla. Te voitte mennä kummalle tahansa. Te menette tolle kaistalle. Nyt sen pitää soljua. Kyllä, paljon paremmin. Pieni paussi vain. No niin, liikennevalot toimii. Satama-alue. No, työntää laivoja. Katsotaan millaiset määrät. 24%. Tästä voitaisiin tehdä yksisuuntainen luuppi. Saadaanko me päivitetty se suoraan yksisuuntaiseksi? Ei. Vaan noin. No niin. Toinen suunta. Toinen suunta. Noin. Nyt tehdään pikkunen käännös teille. Miksi sä olet ilmassa? No, nyt sä olet maan alla vai? Okei. Ei, et sä mene ilmaan. Koita nyt uskoa, hyvä peli. Noin. Varmistetaan vielä, että tossa ei tule mitään ongelmia koskaan. Noin. Nyt ne kiertää sen nätisti toivottavasti. Täällä on risteys. Tää jumittaa hieman. Nyt näyttää paremmalta. Toisaalta me voitais tuota jatkaa asymmetriseen. No. No niin. Ja kaistat. Helppo korjaus, kyllä. Kaikki näyttää hyvältä. Mitäs meidän eläintarha voi?
Ihan pian saada sekin ylöspäin. Forest Parkki. Nopeasti laajennetaan vielä muutama talo, koska ei sitten tule mitään. Jätetään hommat puolitiehen. Ja tyyli on sama. Joo. Vähän etäisyyttä teille. Noin, tie näyttää aika hyvältä taas. Ainakin osittain. Joo, kelpaa. Lisää asukkaita, kyllä, kyllä, kiitos. Kyllä täytyy laajentaa aika paljon, että saada asukasmäärät kuriin. Eli tälle puolelle jatketaan ensi kerralla laajentamista. Toivottavasti, jos mä muistan vielä. Ja meillä on kuolema-aalto. Paloasema. Auttaisiko se asiaa? Ei. Hei, missä te asutte? No, kreematorion vieressä. No niin. Ensi kerralla jatketaan noitten parista ja yksi krematori tonne. Sitä ennen. Hetkone. Ei kuaha siihen sähköt, kun ei näe, ei näe. Se on vaan erilainen. Joo. Oli kiva tapata kuulla. Ensi kerralla palaillaan taas ja koitetaan laajentaa kaupungiksi tätä vihdoinkin. Voidaan tehdä myös Ikea. Tai kaksi. Se on moro.